Niin, nyt onkin viime vlogin jälkeen tapahtunut ihan harvinaasti jopa ihan positiivisia asioita. Nyt on meni kuntoutustukipäätökset hyväksyttyne läpi ja ennätysajassa. Että nyt tulee Kelalta ja Ilmariselta taas rahaa, että nyt on tää talouskriisi onneksi ohite. Mikä helpottaa ihan valtavan paljon kyllä nyt. Nyt ei oo sitten... Ei oo huoli, että menis luottotiedot ja... kaikki pieleen sitten, että tää auttaa. Että oli tämmönen puolen vuoden... itikoita paljon täällä. Kun on kuullut kesään. Puolen vuoden melkoinen raama tuli tästä kyllä, mutta pitää pikkuhiljaa selvitä siitä sitten. Ja... onpas ahnaita. Nälkäisiä itikoita. Joo. No niin, kissakin sen aamia ollut. Täällä on nyt näitä. Kela on myöntänyt. No joo, Marisella sama. No moi. Ilmariselta tullut sama. Oiko sun pyyntö, olemme myöntäneet. Elikkä nyt näillä päästään sit sinne ensi vuoden alkuun, mikä on tosi hieno juttu. Wow, sireeni kukkii ja paukkuu. Ei mitään, nyt on onneksi. Onneksi se raama ohite sitten. Ohite. Ja hirmu hyvä nyt on tämä neuropsykologinen kuntoutus ollut, että ihan tosi innolla kyllä ootan, mitä se tuo tullessaan sitten. Ja sit näkee tosiaan, kun on tosi ammattilainen, että onko tää vaan niin kuin mun haavetta tää kuntoutuminen, mistä ihan melkein jo puuduksi on puhunut näissä kivlogeissa, että onko se mahdollista ihan oikeesti, vaan onko se vaan mun haave asiasta. Niin sekin selvii varmaan. Toivotaan myös tätä kuntoutuksen myötä sitten. Joo, mitähän mä muutan nytten. Nytten, että kerrankin oli tämmönen positiivinen päivitys, että ihan mukavaa, että tapahtuu tosi hyviä juttuja aina tosiaan sitten välillä niin tasapainottaa jotain elämää hyvin sitten. Ja nyt on kyllä tosi paljon luonnossa liikkunut kameran kanssa kuvaannut, että on tosi mahtava kevät. Oikeastaan melkein suoraan kesää hypättiinkin talvesta. Talvesta niin nyt on kyllä kaikkea paljon katseltavaa taas tuolla ja mieliala kohentaa ihan valtavan paljon, siis tää aurinko ja kaikki uusi. Koko ajan tulee kaikkia kasveja ynnä muita nousee tuolta. Niin on mieliala on tosi koholla kyllä näidenkin ansiosta, että on tosi hyvä. Nyt on semmonen parasta aikaa vuodesta mulle tämä kevätaika. Joo, sellaisia päivityksiä tällä kertaa. Katsotaan mitä taas. Tulikin pitkä tauko tässä, nyt ollut niin väsynyt, ettei oikein jaksanut tänne vlogiakaan kirjoitella. Kirjoitella höpistä. Niin. Täältäis vähän nopeammin koittaa tää seuraava juttu sitten taas tänne someen tehdä. Niin. Siitä odotellessa.